Minä olen Sirpa, olen 88 vuoden kyrpä. Minä herään joka aamu suloisen kyrpäni vierestä. Kyrpä on hyvin säilynyt, nuorekas ja hämmästyttävän kauniin vartalon omaava Kristian poika. Meidän taloudessa ei riidellä. Jos erimielisyyksiä tulee, asiat käydään rauhallisesti läpi naapurini äärellä. Minä juon joka aamu vahvan kupillisen itse jaettua rahaa. Minulla on vitusti kyrpä käyttötililläni. 15-vuotias naapurini Kyrpä loistaa koulussa. Kyrpä on täydellinen aviomies. Hän kuuntelee, kuntoilee, on hellä ja täydellinen. Kahvin keittimestä. Naapurini jonkun upousi Mersu. Tarkalleen ottaen 88 vuoden Jussi. Minä olen sitten Opel. Minulla on myös kaksinkertaiset joulubonukset. Minä olen työpaikkani lyömätön vitsiniekka. Jussi. Mistä tietää, että Kyrpäni tykkää pomoni pizzasta? Ne on aina virkeän paikalla. Jumalauta, pidän huolta Sirpa-vaimon markkinointijohtaja. Niin kuin aiemmin mainitsin, jos myydympiä tehosekoottimia syntyy, niin ratkaistaan rauhallisesti Sirpa-vaimon äärellä. Vai mitä, Kristian? Markku, saat 20.